No niin, Ruiskukka TV jatkuu ja seuraavaksi meillä on esittelyssä vanhempi konstaapeli, Laihian kokoomuksen puheenjohtaja Juha Kallio. Tervetuloa. Kiitos. Vanhempi rikoskonstaapeli, mutta ei se mitään. Kyllä. Kiitoksia vaan, ja mun ajatukseni, että miksi mä oon lähtenyt taas uudelleen ehdolle, niin on se, että mä haluan vaikuttaa tietysti kunnan asioihin ja pitää tätä Laihiaa elinvoimaisena niin, että meidän päätöksenteko pysyy edelleen omissa käsissä ja me saamme vaikuttaa siihen, että mitä täällä kehitellään ja millä tavalla. Kyllä, se on ensiarvoisen tärkeää ja itsenäisyys on Laihian kunnan kehityksen paras askel. Siitä pidetään kiinni. No miten tämä itsenäisyys on turvattavissa? No se on turvattavissa sillä lailla, että meidän pitää tietenkin saada Laihian kunta mainostettua niin, että se on elinvoimainen ja siellä on palvelut saatavilla ja sinne on lapsiperheiden tai tulevien lapsiperheiden hyvä tulla. Meillä on toimivat koulut, päiväkodit ja sitten huolehditaan kaikesta muustakin peruspalvelusta, kuten kaupoista sun muista, että meidän ei tarvitse lähteä sitten Laihian kunnan alueelta minnekään saadakseen palveluja. Kyllä. Nämä on niitä ehdottomia kulmakiviä siihen kunnalliseen päätöksentekoon. Eli Juha, sä oot ehdolla kunta- sekä aluevaaleissa, niin mitenkä sä oot tätä hyvinvointialueen kokonaisuutta lähestynyt tuleviin aluevaaleihin? No joo, tämä on ihan ensimmäistä kertaa on nyt sitten aluevaaliehdokkaanakin myös. Tässä on tietenkin meillä laihialaisilla tavallaan se ongelmallisuus, että me olemme tämän hyvinvointialueen pienin ja ainut suomenkielisin kunta ja meidän on saatava tukea siihen, että meidän kielelliset ja palvelut on myös sellaisella tasolla niin, että meidän ei tarvitse huolehtia siitä, että meidän pitäisi muuttaa esimerkiksi meidän palvelurakennetta niin, että me joudutaan menemään ruotsinkielisille alueille ja sitä kautta ollaan sitten niin sanotusti huonommassa asemassa sitten siihen ruotsinkieliseen väestöön, että meidän pitää saada ne meidän palvelut, ne peruspalvelut, jotka hyvinvointialue meille tuottaa, niin ne on oltava niin, että meidän kielelliset oikeudet toteutuu. Kyllä. Kokoomus pitää kiinni kielellisistä oikeuksista ja tulevat aluevaalit tulee olemaan mielenkiintoiset. Meillä on kovat tavoitteet, mutta meillä on myös selkeät toimenpiteet niihin. Ja Juha on ehdokkaana meidän yhdistyksen puheenjohtaja ja tästä lähdetään vaalityötä viemään eteenpäin, niin pysykää kanavalla. Kyllä, ja vielä lopuksi mä haluan sanoa sen, että Laihia, se on kokoaan suurempi kunta. Kyllä. Se on meidän kantava slogan, eli tehdään yhdessä Laihiasta kokoaan suurempi. Sillä meidän kuntamme menestyy myös jatkossa. Näin on.